olette varpaita kohti vastustaja, eikä kääntykö liikaa. Käänny kyllä tänne, mönnölle kumppakin paikkaan. Aivan pieni rivi sisään. Ja jatketaan sitten saman tien. Lisäliikettä siihen. Tähän. Sen jälkeen otetaan toinen tämmöisen asentoon. Otetaan toinen asentoon. Nyt meillä on vapaita paikkoja vielä erilaisia. Jaa saman tien vaan täällä. Tästä voi erilaisia aikoja tehdä kerran. Monenkinlaisia. Pieni. Tässä äsken vielä tulin tähän. Todella liiku paljon tästä. Ton verran viedään toinen tätä. Kattokaa sitä kylkiasentoa. Monella on äsken ongelmia sille, että teillä oli muuten hyvä tämä sisäänmeno. Saattaa olla etäisesti oikein, mutta kylki on käännetty tonne. Se antaa mahdollisuus. Eli ei käännetä kylkeä. Mutta ei mennä eteenpäin. Tuossa on sama. Nyt me vaan vedet jalkoja. Mä tastan täältä kaulaa läpi. Tässä on edelleen sama. Sama ilme. Ei ylety päähän, ei ylety vartaloon. Käkäsen ylettys, jos olisi oikein paikka. Ja kaulaan. Sitten otan kontaktin tällä kädellä. Ne jalat yhteen. Ja urakeli. Edelleen ollaan pois linjalta. Ja sen jälkeen sisään. Enti rinta vastaan. Ja jalko. Muistakaa tarkkaan sitä etäisyyttä koko ajan. Aika moni kaataa sille, että lähtee suoraan painaan tästä toisesta toinen päin, sitten myöksyt tänään alas. Ja nyt olisi paljon pitempi ja vahvi kaveri kuin minä, ja vaikea kaataa sitä. Sen takia kummin mennään tänne sisään. Laitetaan käsi tähän rintalastaan kiinni, ja nostetaan kädellä tuo tuonne. Jokainen lähtee pääkääntymään taakse. Nyt tämä loppu on hyvin pienellä.
Sen jälkeen pudotetaan paino, pudotetaan toinen tähän. Sisään. Eri vaihtoehtoja, mitä kaikki ne tietoja tuli. Saatte jatkaa vapaasti. Ehkä tää on ensimmäinen video. Mikä askel on? Aivan sama mitä, sama tekniikka tehtiin, me jäätimme sitä vaan sitä. Me koko ajan tekniikan aikana kysyä koko ajan luottamattomissa. Näin tähän saukana. Tässä saukana. Näin täällä saukana. Sukka. Joo. Sitten mitä muuta tekee. Tämä. Pikkusen eri sisään, vaan tänne ja täältä, mitä tehtiin.